Tervehdys. Helsingin keskusta ja eduskuntatalon nurkat vilisevät jälleen poliiseja, koska täällä on valtiovarainministerikokous, Euroopan unionin sellainen. Rosvoille kylläkin tiedoksi, että ei täällä mitään ryövättävää ole, vai onko joku muka koskaan nähnyt valtiovarainministeriä edes EU:ssa, jolla olisi liikaa rahaa. Muutoin tällä viikolla on juhlittu ja juhlitaan yhä hallitusmuodon 100-vuotisjuhlaa, mikä on sikäli hassua, että hallitusmuoto päästettiin eläkkeelle jo 81-vuotiaana vuonna 2000, kun uusi perustuslaki astui voimaan. Perustuslaki taas on siitä mukava juttu, että sellainen on hyvä olla, että tietää kuka maassa hallitsee, missä ja milloinkin, missäkin tilanteessa. Kaikkialla Euroopassa ei näytä näin onnellisesti asiat olevan. Näihin hallitusmuotojuhliin pääsee mutta ihan tavallinen rahvaskin. Valtiovalta tarjoaa lauantaina kahvit Helsingin kauppatorilla ja valtioneuvoston linna ja moni muukin paikka pitävät avoimia ovia. Ja Antti Rinnekin pääministeri on kuulemma työmaallaan. Siellähän voi vaikka käydä kysymässä, mitä tehdä vähän käytetylle pääministerille. Jyrki Kataisella ainakin näyttää olevan pikkuisen vaikea päästä Sitran yliasiamieheksi eli Sitran pääjohtajaksi. Ihan uusi tämä tilanne ei ole, sillä 15 vuotta sitten Sitran hallitus esitti tehtävään muuatta Bengt Holmströmiä, mutta poliitikoista koostuva Sitran hallintoneuvosto nimitti paikalle silloin entisen pääministerin Esko Ahon. Nyt tilanne on sitten vähän päälaellaan. Hallitus esittää siis Sitran hallitustehtävään Jyrki Kataista ja poliitikoista koostuva hallintoneuvosto MP. Panee kysymään, en väitä, mutta panee kysymään, olisiko hallitus-oppositioasetelmalla mitään tekemistä sen kanssa, että milloin entinen pääministeri kelpaa mihinkin ja milloin ei. Työmarkkinoilla odotellaan Teollisuusliiton päänavausta palkkaneuvotteluissa ja sitä odotellessa sopii kysyä, miten Teollisuusliiton, suuren ja mahtavan Teollisuusliiton väki suhtautuu siihen, että postin herrat havittelevat omien sopimustensa siirtämistä Teollisuusliiton huonompiin sopimuksiin. No, yksi asia on kuitenkin varmaa. Tehyn lakko tulee, sillä se tuli 1983, 1995, 2007 ja nyt olisi sitten vuorossa 2019. Eli aina 12 vuoden välein on Tehyn lakko tulossa ja jos ei se nyt tähän syksyyn ehdi, kuten ei ehdi, vaan ensi kevääseen, niin silloinhan se käy niin kuin tulivuoren purkauksessa, että mitä myöhempään, niin sitä rajumpana se on sitten tulossa. Saa nähdä, tuleeko. Ja lopuksi tiedeuutisia. Aurinkokuntamme ulkopuolelta on ensimmäisen kerran löydetty vettä ja joidenkin tiedemiesten mukaan jopa juoksevaa vettä. Vihreille riittäisi, että tämä eksoplaneetta muutetaan ekoplaneetaksi, mutta keskustan eduskuntaryhmä, se kiirehtii Kosken valjastamista.